Stressi, stressin hallinta. Vai tarvitseeko stressiä hallita? Moi, mun nimi on Eloranan Teemu ja toimin valmentajana 8viikkoa.fi. Stressi ja siihen liittyvät elementit ovat kaikille läsnä. Ja niitä myös tulee päin pläsiä mediasta ja joka tuutista. Ja stressistä puhutaan paljon, sen haitoista ja mitä kaikkea se aiheuttaa. Niin stressiä olisi kuitenkin hyvä ymmärtää. Eli stressiähän ei välttämättä tarvitse hallita, koska me emme suoraan sanottuna pysty sitä hallitsemaan. Eli kun se stressaavat hetket, joita ihminen tulkitsee stressiksi, niin se ei ole taas sellainen tahdosta riippuvainen asia. Eli me emme pysty päättämään, että nyt minä stressaannun tai jos tulee myllerrystä, niin me emme siinä hetkessä pysty vaikuttamaan siihen syntyyn, että en ressaannu tästä asiasta, vaan ne tapahtuu autonomisesti erilaisten prosessien kautta. Mutta siis stressiä on oikeasti hyvä ymmärtää. Stressi on meille aivan välttämätön, se pitää meidät hengissä, se tekee meille kaikkia hyvää, mutta vain sopivassa määrin. Eli stressiä ei ole tarvetta mitenkään pyrkiä kokonaan välttämään ja tehdä sitä kautta sellaista negatiivista lisäkierrettä sen stressin ympärille. Eli negatiivisella lisäkierteellä tarkoitan sitä, kun me alamme tunnistamaan itsessämme stressaavia, ärsyttäviä oireita, niin me alamme miettimään, että nyt mä olen stressaantunut ja sitten taas en minä saisi olla stressaantunut, minun pitäisi hallita tätä ja se kierre jatkuu ja vaan syvenee sitä kautta. Mutta jos ymmärtää stressiä ja jos pystyy vielä kääntämään sen tietynlaisen stressin, sen paineen omaksi eduksi, niin ai että, elämä on paljon helpompaa ja mukavampaa. Mutta siis siihen stressiin liittyvät hormonit, eli stressihormonit ja niiden sellainen normaali mekaniikka. Eli aivan normaalisti meidän aamulla olisi luontaista ja parhautta, kun meillä on stressihormonien tasot vähän nousee. Ne nousee itse asiassa päivän korkeimpiin lukemiin. Ja se on sellainen tekijä, mikä saa meidät hereille, se saa meidät liikkeelle ja se puskee meitä tekemään erilaisia asioita. Jos meillä ei olisi aamulla stressihormonitasot minkäänlaiset, me olisimme aivan saamattomia, me emme saisi mitään aikaiseksi, vaan se vaatii sellaisen luontaisen nousun siihen stressihormonitasoon, että me heräämme ja se on meille eduksi, se on meille erittäin hyvä asia. Jos on käynyt sellainen tilanne, että on vaikka uupunut, niin siinä kohtaa stressihormonitasot eivät tuossa kohtaa sitten nousekaan, ja muutenkin se normaali rytmi on häiriintynyt. Eli se normaali rytmi menee siten, että kun aamulla ne stressihormonitasot nousee, niin iltaa kohden sitten optimaalisesti ne stressihormonitasot laskee, ja mikä sitten osaltaan mahdollistaa meille hyvän nukkumisen ja riittävän levon. Ja sitten taas me voimme aamulla olla niin sanotusti stressaantuneita ja sitä kautta sitten lähteä siihen päivään ja tehdä niitä päivän askareita. Samoin sitä niin sanottua stressiä ja stressihormoneita ja niiden hyvyyttä on se, että esimerkiksi meillä on joku juttu, mikä meidän pitää saada aikaiseksi. Me vaikka haluamme reenata tai meillä on joku työjuttu, mikä meidän pitää saada aikaiseksi, niin kyllä me oikeasti me haluamme sen stressihormonitasoissa pienen nytkähyksen, jotta me pystymme toimimaan oikein. Eli se on hyvä asia, mutta sitten päästään siihen, että milloin se ei enää ole välttämättä hyvä asia, ja se on silloin negatiivinen asia on se, että tosiaan, että jos se luontainen stressihormonien rytmi häiriintyy, aamulla ei kunnolla olla hereillä ja ollaankin sitten siellä illalla kovin stressaantuneita, stimuloidaan itseämme kaiken näköisillä erilaisilla asioilla ja häiritsee unia ja sitten taas me emme pääse palautumaan ja sitä kautta se kierre on valmis. Stressistä
ja ylipäätänsä kaikesta meidän sisällä tapahtuvasta toiminnasta on hyvä ymmärtää tämmöinen yksi kukkaro, yksi pelimerkit ajattelu. Eli meillä on vain yhdet stressihormonit. On vain yhden, tai siis niitä on muutamia erilaisia, mutta niitä ei erity erilaisia eri tilanteissa. Otetaan vaikka se, että ajattelet jotain, mikä tuottaa sinulle stressiä. Se tuottaa painetta, niin erittyy täysin samoja stressihormoneita kuin vaikka lähdet liikkumaan. Tai sinulle joku ulkopuolelta sanoo jotain, tai sinulle tulee joku deadline tai joku muu. Tai katsot jotain Netflixistä, jotain hyvin koukuttavaa, sellaista, mikä on jännittävää niin sanotusti, niin aivan täsmälleen samat hormonit siellä puksuttelee. Eli ei ole erilaisia hormoneita, stressihormoneita eri aiheisiin. Eli me pelataan niillä samoilla kukkaroilla, samoilla pelimerkeillä ihan jatkuvasti. Ja nyt sitten se, mihin sä pystyt vaikuttamaan sitten tuossa on se, että minkälaisia stimulaatioita mihinkäkin aikaan sitten itselleen antaa, kun ymmärtää tuon pohjan, että on vain ne yhdet pelimerkit. Elikkä, onko siellä illan pimenevinä tunteina järkevää stressata itseään? Olkoon se sitten vaikka stimuloimalla somea, katsomalla sieltä jotain, mikä vähän ärsyttää, vähän niin kuin ketuttaa. Saa sut taas hereille. Ei ole järkevää. Tai sitten katsoa jotain oikein koukuttavaa Netflix-sarjaa, mikä taas herättää ja tekee niin sanottua pientä vääristymää siihen stressihormonitasoihin. Tai sitten ihan muuten vaan siellä omissa ajatuksen syövereissä prosessoida, lähteä ruokkimaan tiettyjä ketjuja, mitkä saa sitten sen sykkeen ylös. Ja sitä kautta sitten niitä stressihormoneita erittymään. Eli sillä omalla tekemisellä pystyy vaikuttamaan siihen, että mitenkä noita hormoneita erittyy tiettyyn pisteeseen asti. Eli mille sitä itseään altistaa mihinkäkin aikaan. Eli on optimaalista aikaa aamulla herätä, jos haluaa tykkää ärsyyntyä vaikka sosiaalisen median päivityksistä, niin sinne vaan ärsyyntymään ja sitä kautta hereille ja sitten lähteä liikkeelle. Koska tuossa päästään nyt siihen toiseen ytimeen, minkä takia se stressi on monelle tietyllä tavalla sitten kokonaisuutta ajatellen negatiivinen asia. Eli täytyy ymmärtää toinen pointti siitä luontaisesta reaktiosta, mitä meidän elimistössä tapahtuu noiden stressihormonien seurauksena. Eli kun stressihormoneita erittyy meidän elimistöön, se vapauttaa sokereita meidän verenkiertoon. Ja jos me emme lähde liikkeelle jossain kohdassa, eli me emme pura sitä stressiä liikkeen keinoin, koska se on ainoa tapa oikeasti purkaa sitä syntynyttä painetta, mitä sieltä tulee, on se, että me tehdään jotain fyysistä, me jotenkin liikutaan, me pistetään ne vapautuneet sokerit tuolta verenkierrosta liikkeelle ja käytämme ne hyväksi. Ja tohon mekaniikkaan perustuu myös se, minkä takia tosi monella stressi herkästi aiheuttaa niin sanottua tunnesyömistä, alkaa tekemään mieli makeaa. On nimenomaan kun elimistö lähtee vapauttamaan niitä sokereita sinne elimistöön. Ja se itse asiassa elimistö ei siinä kohtaa oikein pysty käyttämäänkään mitään muita, esimerkiksi rasvaa energiaksi, koska se mekaniikka toimii siten, että se vapauttaa niitä sokereita. Ja sitten se saa meidät tekemään mieli, kun siellä tapahtuu taas siihen syömiseen, nälän tunteeseen, mielihyväänkin vaikuttavia asioita, niin se saa meidän mielen tekemään taas uudestaan syömään sitten sitä makeaa, jotta olisi lisää sokereita siellä verenkierrossa. Ja se, että jos toi stressitasot on jatkuvasti liian ylhäällä ja vielä vääriin aikoihin, niin tosiaan se varastorasvojen käyttäminen energiaksi
kautta muutenkin rasvan käyttäminen edeksi on vaikeaa, miltei mahdotonta. Eli yksi painonpudotuksenkin kulmakivi on se, että pystyisi luomaan itselleen omaan elimistöön sellaiset puitteet, että nuo luontaiset stressihormonikuviot pystyisi toteutumaan ja elimistö pystyisi palautumaan. Eli summa summarum, stressiä ei sinänsä ole tarvetta eikä sitä pysty sisäisesti hallita. Stressiä pystyy ymmärtämään, stressiä pystyy käyttämään hyväksi, tai se on meille välttämätön voimavara, jotta me saamme asioita aikaiseksi, pysymme liikkeessä. Mutta kun sitä syntyy, niin muistetaan purkaa sitä tapahtunutta stressiä liikkeellä ja ilman muuta, jos siellä on jotain, mikä jää mielen päälle pyörimään, niin myös puheen tai kirjoituksen avulla sitten purkamaan niitä asioita eteenpäin, jotta ne ei pyöri sitten tuolla jatkuvasti. Ja huomioidaan se, että jos sitä stressiä on, niin kun liiallisesti alkaa tekemään mieli makeaa, niin se ei oikeasti tarkoita, että olisi tarvetta sille makealle, vaan jos pystyy taas tuomaan sieltä alitajunnasta sinne ymmärrykseen asioita, niin niihin on paljon helpompi suhtautua ja sitten myös toimia mahdollisesti paremmin, sillä tavoin paremmin, mikä palvelee sitä omaa hyvinvointia paremmin. Toivottavasti sait tästä sevustuksesta vähän koppia, hiukan se rönsyili paikkapaikoin, mutta ehkä sieltä se ydin tuli esiin mahdollisesti. Jos sait, niin ei mitään, kommentoi tuohon alle, että mitä ajatuksia tämä sinussa herätti.